Huolettaako veneen turvallisuus, kun jätät sen yksin? Veneturva.fi, Eemeli ja Mikael. Morjes. Me ollaan oltu venealan yrittäjä jo vähän pidemmän aikaa. Ollaan huomattu, että tosi harvassa veneessä on minkäänlaista turvajärjestelmää ja saatiin siitä ideaksi sitten, että lähdetään asentamaan näitä ajaksin maailman parhaaksi palkittuja langattomia turvalaitteita veneisiin. Yes, eli me räätälöidään ihan venekohtaisesti asiakkaan tarpeen mukaan, että millainen paketti asennetaan. Meillä on tässä keskusyksikkö, tämä on koko järjestelmän aivot ja tämä lähettää GSM-yhteydellä kaiken informaation suoraan puhelimeen. Sitten meillä löytyy liiketunnistimia kameralla tai ilman, vuotohälyttimiä, tosi tärkeä, palovarottimia, tai itse asiassa 3 kertaa valittu maailman parhaaksi palovarottimeksi. Sitten meillä löytyy ovi- ja luukkuihin magneettitunnistimet, toimii myös asentotunnistimena perämoottorissa, että jos joku yrittää varastaa perämoottoriin, niin siitä tulee ilmoitus. Sitten meillä löytyy sireeni, ja kaikki nämä lähettää kaiken informaation suoraan kaikille käyttäjille puhelimeen. Eli sun ei tarvii olla siellä veneessä, että sä saat tietää, että tapahtuuko siellä jotain. Just näin. Ja meidän palveluun kuuluu muun muassa kartoituskäynti, turvajärjestelmän suunnittelu, turvajärjestelmän asennus sekä käyttökoulutus. Eli me jeesataan tässä matkassa ihan joka stepissä ja sun ei tarvitse oikeastaan tehdä mitään muuta kuin ottaa meihin yhteyttä ja lähdetään suunnittelemaan sulle pakettiin. Yes. Ja meillä ei ole tosiaan mitään kuukausimaksua tästä palvelusta, eli se on kertahinta ja ei mitään yllätyskuluja. Tässä meillä on nyt asiakkaalle asennettuna keskusyksikkö. Toi vihreä valo siinä indikoi sitä, että yhteys on aktiivinen ja kaikki on kunnossa. Se on yhteydessä kaikkiin näihin antureihin ja lähettää GSM-yhteydellä kaiken informaation käyttäjien puhelimeen. Esimerkiksi hälytykset tai jos batterista on vähissä jossain tietyssä laitteessa. Siellä on 2 SIM-korttipaikkaa, mihin me ollaan nyt laitettu SIM-kortti ja sitä kautta se muodostaa sen yhteyden sit matkapuhelinverkkoon. Magneettikoskettimet voidaan asentaa erilaisiin luukkuihin, oviin tai säilytyslaatikoihin. Eli esimerkiksi nyt tässä kun mä avaan tämän oven, niin siinä magneettikoskettin tekee hälytyksen ja sireeni alkaa soimaan. Joo. Ja sen lisäksi on hyvä olla veneessä takatilassa varsinkin tämmönen liiketunnistin. Tää liiketunnistin on vielä varustettu kameralla, eli havaitessa liikettä, kun joku tulee tähän takatilaan, niin tää liiketunnistin nappaa 3-5 kuvan kuvasarjan. Sä voit itse säätää sen, että kuinka monta kuvaa se kuvasarja ottaa. Ja mahdollisuuksien mukaan niin 5 kuvaa se voi ottaa siitä ihmisestä, joka tänne tulee tänne veneeseen. Vuoto on yksi isoimmista veneen riskeistä. Sen takia me asennetaan vuotohälyttimiä veneen pilssiin, jolloin heti kun vesiraja nousee tietyn asteen yli, niin se aiheuttaa hälytyksen kaikkien käyttäjien puhelimeen. Eli se saadaan jo hyvässä vaiheessa se informaatio eteenpäin, ennen kuin se vene on jo uponnut. Tutkimusten mukaan yli 95% varkaista poistuu saman tien paikalta, kun sireeni alkaa soimaan. Sen takia tähänkin veneeseen on kytketty kiinni tämmönen langaton, erittäin voimakas sisäsireeni, joka lähtee soimaan saman tien hälytyksen tapahtuessa. Okei, katsotaan sitten tätä meidän palovaroitinta vähän. Eli tässä palovaroittimessa on sekä lämpötila, savu että häkäanturit, ja tää tekee hälytyksen niistä kaikista. Tää on palkittu 3 kertaa maailman parhaaksi palovaroittimeksi. Tässä on semmosia ominaisuuksia, mitä muista palovaroittimista ei löydy. Eli tää palovaroitin tekee hälytyksen, jos lämpötila nousee 10 tai yli astetta minuutissa. Eli hälytys tulee jo siinä vaiheessa, kun liekit kytee jossain kulmassa, ja sä tiedät saman tien, että se tulipalo on syttynyt. Sen lisäksi tää palovaroitin testaa itseään lukuisia kertoja päivässä, ja aina kun se on ok, niin se tekee hälytyksen sun puhelimeen, ja jos siellä on jotain pölyä tai muuta kertynyt sinne kammioihin, niin tulee hälytys, että palovaroittimessa on ongelma. Sen lisäksi niin tämä palovaroitin ei ollenkaan reagoi merisumuun tai vesihöyryyn tai muihin tämmöisiin ei-vaarallisiin höyryihin, mitä voi olla veneilyyhteydessä, eli sopii erittäin hyvin veneeseen. Tästä tulee myös hälytykset tietenkin puhelimeen, niin kuin näistä kaikista muistakin meidän tuotteista. Eli tiedät kotonakin, että veneessä on tulipalo ja sen takia tämä on erittäin hyödyllinen olla esimerkiksi veneessä just. Eli ei tarvitse välttämättä olla paikan päällä, että tiedät, että siellä on tulipalo. Huomioitavaa on myös se, että useista vakuutusyhtiöistä on mahdollista saada alennusta tai maksuetuja venevakuutukseen liittyen. Tämä on siinä tapauksessa, jos veneessä on tämmöinen meidän laaja vuoto, tulipalo sekä ilkivalta tai murtosuojajärjestelmä. Nimenomaan hälytyksen siirrolla, eli hälytykset tulee puhelimeen näistä kaikista. Jep. Ja meidän pakettien lähtöhinnat lähtee vaan reilusta 600 eurosta ylöspäin, vähän kohteesta riippuen. Eli parhaassa tapauksessa tämä järjestelmä voi maksaa itsensä takaisin muutamassa vuodessa näiden vakuutusalennusten kautta. Ottakaa meihin yhteyttä, niin tehdään teille kartoituskäynti ja katsotaan, millainen paketti sopisi teille.